Tervetuloa mukaan Omega-login 3. jaksoon. Tämä jakso onkin Launch Controlin tekemisestä. Alun perin piti tehdä imusarjaa, mutta sitten ensimmäisen jakson kommentteihin oli laittanut Sami R, että olisi kiva, jos olisi ajovideoita. Ja sillä verukkeella nyt päädyin sitten tekemään Launchista video ja sitähän päästään sitten testailemaan tuossa lopussa. Kiitos kaikista kommenteista ensimmäiseen videoon. Joo. Tämä Launch Control toimii nyt silleen, että vakkarin viiksestä painetaan nappulaa ja kun kytkin on pohjassa, niin se menee päälle. Ja sitten se palautuu, kun nostat kytkimen. Eli tavallaan se lukittuu niin kuin siihen päälle tilaan sitten. Alun perin se toimi niin, että launch oli päällä silloin, kun painoi sitä vakkarin nappulaa siinä, mutta se nyt oli pikkasen hankala käyttää. Tähän piti tehdä pieniä muutoksia, että sai sen lukittumaan siihen. Näyttö piti myös päivittää. Siitä voin tehdä joskus erillisen videon näytöstä. Se on aika laaja projekti ollut muutenkin. No niin. Eli toiminta on tällainen. Auto ei ole nyt käynnissä, nyt ei anneta sen haittaa. Täältä näin nappula pohjaa ja sitten kun mä painan kytkimen tosta noin, niin nyt on Launch Control päällä. Voin tuolta laittaa napin pois ja se pysyy tuo launch päällä siihen asti, kunnes mä nostan tuon kytkimen. Nyt mä nostan sen. Aloitetaan tekemällä kytkentäkaavio. Launch aktivoituu, kytkin on pohjassa ja painaa vakkarin viiksestä. Vakkari on poistettu silloin, kun moottoriohjaaja vaihdettiin. Kytkinpolkimella siellä on pelkästään kytkin, mikä on kytketty Arduinoon suoraan. Vakkarin viiksen painikkeesta tulee 12 volttia ja siihen tarvitsee jännitemuunnoksen Arduinolle sopivaa 5 volttia. Helppo ratkaisu siihen on laittaa tuon regulaattori siihen väliin. Ja sitten vielä tarvitaan relenlähtö DTA:t varten, että saadaan tieto sinne, että launch on päällä. Tehdään Arduinoon ohjelma. Kun painaa kytkimen pohjaa ja viiksestä napin pohjaa, niin silloin relenlähtö vetää. Ja se palautuu sitten, kun nostaa kytkimen. Koska tämä launch on tämmöinen kokeilu, laitoin ne kaikki reikälevylle ja siihen sitten ruuviliittimet. On helppo kytkeä autojohdot siihen. Niin mä teen tosta uuden version silleen, että kytkentä on siistimpi ja koteloitu ja siinä on oma liitin, mikä käy suoraan sitä autojohtosarjaa.
semmonen video tällä kertaa. Pistä kommentti, jos haluat tietää jotain lisää tästä autosta, jos on jotain ideoita muille videoille. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!